Autofix1.com tarjoaa monipuolisia ja laadukkaita palveluita niin yksityishenkilöille kuin yrityksillekin, aina kilpailukykyisin hinnoin. Mottomme on, laadukas työ on parasta mainosta. Käytämme korkealuokkaisia auton hoitotuotteita. Perjantai on auton pesupäivä ja pesuperjantaille voit varata ajan kätevästi netissä www.autofix1.com. Pesupassilla joka kuudes pesu on ilmainen. Tutustu palveluhinnastoomme ja ota yhteyttä. Laitamme autosi uuteen loistoon.